Hei kaikille! Tässä tulee AUTODOCin auton osien vaihdossa ohjeistava uusi video. Työkalut, joita tarvitset varaosan vaihdossa. Älä unohda katsoa uusia videoitamme, ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muistat vain klikata tilaa painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Lisätietoja saat tämän videon alla olevasta kuvauksesta.
Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Kiinnostuitko tuotteesta? Löydät kaikki linkit videon kuvauksesta. Älä unohda tilata tätä kanavaa.
Kiitos kun katsoit. Kerro meille kommenttikentässä, piditkö videosta. Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.